Nostit vielä. No niin, se on uusi vuosi. 2010 vaihtuu 2011, hyvä luku niin kuin NRikin kertoo. Tässä on hevosen kengän muotoinen tina. Laitetaan se tohon kauhalle ja katsotaan tuleeko muna vai perse. Ja sen mukaan sitten mennään. Ei vittu. Naamiainen, Moulin Rouge ja sen tyyppinen naamiainen. Oliko se Tina sulamispiste? Kerro. Pillun karvamaille. Lopettakaapa nyt kun hae. Ei. Vale. Kato, mä laitan kun nokkis tuu. En ees kun valanta nokkis. Kohtaarikka lähtee, varo, kun näin kameruskassa helvettiin. Ota nyt kun sen täytyy. Noniin. Siellä lepää! Leijona voitto. Mitä vitun paskaa sinne tuli? Ota sen sieltä, niin katsotaan. Oho, pistis valo. No niin. Tässä on tää meikän Tina-homma. Siinähän niinku osia 1. 2. Se kertoo, että ensi vuodesta mulle tulee niinku 2-jakoinen. Niinku todennäköisesti hyvä ja huono. Eli alkuvuosi mä olettaisin, että menee huonosti, loppuvuosi saatana hyvin. Ja tässä on tämmönen välipykälä, joka kertoo, että ne on linkittyneenä toisiinsa. Ja se voisi olla myös niinku mies ja nainen. Sitten tulee ehkä jotain yhdyntää. Ai. Sen näemme ensi vuonna. Ai.